Mikä merkitys muuten näillä vöillä itse asiassa karatessa on? Onko niillä taitoerojen kanssa mitään tekemistä tällä tasolla? No ei. Vyöarvoilla ei ole minkään valtakunnan merkitystä, kun me puhutaan kilpailemisesta ja varsinkin tällä tasolla, että niillä danarvoilla ei näitä mestaruusmitaleita niin jaeta. Että kyllä ne on puhtaasti ne muut tekijät, millä ne ratkaistaan. Ja näin kello on käynnissä. Olli Ortiz totisen tehtävän edessä. Hänellä on mahdollisuus kultamitaliin. Toisena suomalaisena karatekana vuonna 1989 siis Janne Timonen voitti tässä samassa sarjassa mestaruuden. Nyt varmasti noudatetaan varsin varovaisen taktiikan sääntöjä tässä tämän ottelun alkuhetkillä. Joo, uskoisin näin, koska tämä on ensimmäinen kohtaaminen näiden kahden ottelijan välillä ja se, että kumpikin on ehkä nähnyt toistensa otteluita, mutta kertaakaan ei tatamilla ole kohdanneet, niin tämä on hyvin tarkkaa tämä alku tässä ottelussa, että kumpikaan ei varmasti uskalla lähteä ottaa sitä riskiä ja vähän yritetään lukea ja psyykata toista siinä lähietäisyydellä. Katseet ovat ainakin tiukasti suunnattuja toisten silmiin. Käydäänkö tuossa jonkunnäköistä psykologista sodankäyntiä? Kyllä siinä on. Siinä katseella on iso merkitys ja siinä on ollut todella hyvin ajoitettu lyönti. Ja usein käy tällä lailla, kun ottelussa ei tapahdu mitään, kumpikin vaan kyttää toista, niin tullaan semmoiseksi tilannesokeiksi. Ja näin Olli osasi käyttää tämän varsinaisen tilannesokeustilanteen erittäin hyvin hyväkseen ja hyökkäsi niin, että toinen ei ehtinyt kyllä tekemään yhtään mitään. Niin, ensimmäinen minuutti ihan vain pomputeltiin tavallaan paikasta toisen. Kyllä siinä huomautetaan liian kovasta kontaktista. Pistettä ei taida tulla tuosta. Joo, se vähän liian kova napsahti tuohon otsaan, että tuomio oli ihan aiheellinen. Jälleen on 15 sekuntia menty, eikä yhtään ainutta yritystäkään ole tullut. Sitten kun se tulee, niin se tulee kuin salama kirkkaalta taivalta, kuten tuossa nyt Olli sitten tekee. Ja uudestaan vielä perään ja itseluottamusta uhkuen Olli Ortiz tuohon tilanteeseen sitten lähti. Ja nyt jälleen odotetaan jännityksellä, että mitä tuomarit sanovat. Ei pisteitä, ottelu jatkuu 1,5 minuuttia vielä jäljellä. Jos tämä ottelu päättyy tasapisteisiin, niin sen jälkeen tulee jatkoaika. Ja jatkoaika sitten päättyy ensimmäiseen pistesuoritukseen. Eipä taida tuostakaan tulla tuomareitten pisteet. Ei. Se oli liian läheltä semmoista enemmän hosumista kuin kunnon suorituksia. Tässäkin ottelussa on havaittavissa se, että lähes 2 minuuttia on nyt kamppailtu, niin yhtään ainutta potkaisemalla yritettyä pistettä ei ole haettu. Ei, tässäkin Ollihan on erittäin hyvä ottelija jaloistaan, kuin myös Australian Goldinkin, mutta jalkatekniikat on aina riskitekniikoita ja se on aina paikka katsottava tarkkaan, missä vaiheessa sitä jalkaa lähdetään nostamaan. Ja nyt siinä kyllä ei tullut vieläkään pistettä. Ei, australialainen sai vartalolyönnistä pisteen. Ja nyt Ollilla on sitten vajaa minuutti aikaa hakea tasoitusta, joka veisi sitten ottelun jatkoajalle. Ollin bravuritekniikka. Kyse vaan siitä, että oliko se kontakti liian kova. Nyt käydään sitten. Mikäli siellä ei tuomarin jälkeä näe, niin ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin antaa piste. Mikäli taas kontakti havaitaan, niin se on Ollille toinen kontakti, joten siitä on pakko tuomita varoitus ja Goldingia hyvittää 1 pisteellä. Kuinka paljon näissä otteluissa pyritään käyttämään pikkuisen filunkia, kun huomataan, että vastustajan isku menee lievästi perille ja siinä olisi pisteen mahdollisuus vastustajalle, niin sitten otetaan vähän niin kuin siihen malliin ilmettä naamalle, että nyt kolahti oikein kunnolla. Mitä tiukempi paikka on kyseessä, niin sitä helpommin sitä lankeaa se urheilija tekemään tämmöisen vilunkikikan, jos näin voidaan sanoa. Otteluaikaa on enää jäljellä 39 sekuntia ja onhan tuossa tietysti sekin mahdollisuus, että tuota taukoa pidetään hienoisena hengähdystaukona, jotta saataisiin sitten voimia viimeiseen. Kyllä siinä piste minun mielestäni australialaiselle tuli. Kyllä varoitus Ollille ja piste australialaiselle.
Ja Ollilla alkaa olla nyt todella kiire. Otteluaika on enää jäljellä vajaa puoli minuuttia ja kyllähän siinä ajassa tietysti ehtii. Siitähän nähtiin esimerkkejä eilen, jolloin vielä viimeisten 23 sekunnin aikana Tiainen teki pisteitä oikein roppakaupalla. Nyt saa Ja Olli, piste tuli. Olli sai hyvin ajoitetusta päähän kohdistuneesta lyönnistä pisteen ja nyt on vielä aikaa. Nyt pitäisi tarkkaan katsoa se paikka ja lähteä tekemään määrätietoisesti vaan. Ja sieltä se tulee. 4 sekuntia on vielä jäljellä. Ja kulmatuomarit näyttävät Ollille huomautusta pyyhkimisestä. Ei, nyt tuli Ollille toinen varoitus. Toinen varoitus. Ja se kyllä tietää sitä, että Nyt nyt alkaa olla liian enää kiire. ei ehditä. Aika loppuu kesken. Tilanne on 4-1 ja nyt ei enää riitä edes Ippon tekniikka. Ei, 3 sekuntia enää jäljellä. Joka tapauksessa hopeamitali on komea suoritus. Me saimme tästä sarjasta 2 mitalia, kun Jukka Koivunen sijoittuu pronssille ja Olli Ortiz ottaa siis hopeamitalin. Voitto menee Maake Goldingille Australiaan. Maailmanmestaruuskisojen 2 osoitti, että Euroopan mestaruuskisojen 3 on vielä jonkin verran taka-ajoasemissa, kun miehet samalle tatamille ensimmäistä kertaa asettuivat. Näin olemme sitten valmiit siirtymään seuraavaan loppuotteluun, joka tässä vielä olivat vilahduksenomaisesti lopputilanteet, eli